No, nyt on rosmot posessa ja saalis kotona. Siitä teille mitallit, jonka jälkeen syödään donitseja ja hörpätään vettä. Kojakki hei, oot siellä koskaan kurkkaa puhuttavan deodoranteista? Mä teen susta valituksen Amnesty Internationaliin. Jaa. Tää on ihmisrääkkäystä. Täällä haisee paskaa ja se tulee suoraan sun kainaloistas. Mähän pyöryy, kato nyt. Mutta vieläkään ei tiedetä, mitä noissa laatikoissa on. Hei, katsotaan nyt nopeasti. Mua jännittää ihan hirveästi. Tää on ihan kuin joulu. Herra siunaa! Näytä. Kauhee. Hei, näistä sais erittäin hyviä pamppuja. Se on helppo homma, muuttaa vaan muottia, niin se saa siitä. Ei tätä tarvii yhtään muuttaa. Tää on hyvä jotkalle. Täällä kun kajauttaa, se on taju pois. Yhteen dildoon on käytetty yli 5 kiloa hakkapeliä. Niinhän tässä lukee, hakkapeli. Oikku! Onko alvit maksettu? Kyllä on. Eikä oo. No eihän mä kelin nyt maksaa, mutta kyllä maksetaan. Ja, se on veropeto. Se on törkeä veropeto. Siitä on juuri kysymys. Minkä takia te ootte jättänyt nastoin näihin jättöihin? En mä joutanut jaapiin niitä ilkelit, mutta ne lisää pitkää katoitte. Niin jos tää tähän Sanekkelin rengas tehtyhän tää on. Hiljaa, paviaani! Tai pysyt siellä loppuikäs! Venäjä. Herra pormestari. Onko sulla se luikun kake siellä posessa? On! Telkien takana ja pysyy! Joo. No, voisit se jotenkin diskreetisti hoitaa asian niin, että se... Ymmärrät? Ja et ymmärrä. No nyt tulee selkokieltä. Mä puhun vähän suomea sulle nyt. Kyllä. Tapahtuu. Päästäkää luikku ulos. Mitä? Hän on senaattorin poika, perheen musta lammas, vanha koulukiusaaja, vaalit on tulossa! Ja jos sä vielä kiusaat pienempiäs, niin mä tuun ja istun sun naaman päällä taas. Voi perhana, toi on niin paha uhkaus, että mun tarvitsee hyvät jeparit luvata teille, että mä yhdyn kulkemaan kaitaa tietä, eli teen parannuksen, mutta voisitte sitten pidätellä Amazonia, ettei se pure mua selkärankaan. Mä nimittäin voi kestää tollaisia voimakastahtoisia naisia. Yksi juttu vielä, apropos, vanha hei. Paljon sulla menee 110 metrin aidat? Varmaan kuuluu sulle! Kantsuu varmaan käyttää kypärää. Ylös! No mehän on menossa, älä karjaa. Ylös! Piippa tuuppa! Ja sinulle porno hiiri! Minä annan 2 mahdollisuutta! Joko sähkötuoliin tai poliisiopissa!